Marttupäin mä en tehdä tänään mun kaverin kanssa videon. Ja me menen tänään Superparkkiin. Ja mä jatkan tätä videota, kun se mun kaveri tulee meille. Ja sitten me lähdetään joskus yhden aikaa Superiin. Mä en edes tiedä paljonko kello on. Se on varmaan jotain 9 tai kohta 10, luulisin. Joo, mutta nähdään sitten, kun se tulee. Moro! Jaa. Enpä minä tiedä. Siis mitä katsot tänne? Joo. Nähdään kaverille se voi auttaa. Siis matkalla ollaan. Taisi olla paksapuot. Kulmaa. Ja. Me ollaan täällä. Noniin. Oottakas, jos mä kysytään, voiko alkaa. Joo. Mä en kyllä kuvannut sitä Hooverin puolella. Niin. Mikko! Tuu, me pitää lähteä. Superi. Mummu on täällä kun 10.2. Hei, mä No mennään. 10.2. Mennäänpä katsomaan. Ai! Meinasin kaatua näillä. Ja nuo sun kavereilla edes. Jos ne ei kannista, niin enkö mä oo sun kaveri? No. Niin, Elika on mun kamu. Se on vaan mun luokkakamu. Eikä ookin. Luokkakamu. Kummisti te käytätte sitä enemmän, mä sitä kannan. Vittu, tää on vaikea ajaa tälleen. No ei sinne saakko. No et sä voi ajaa. Ei niin siis olla tässä kyydissä. Ei oo. Mä voin mennä vaikka rullallisesti. No joo, vittu. Rampalla on hyvä ajaa. Mitä? No ei siinä ihan pysy syksy. Tässä täällä saa. Mistä? Yhdestä torista. Joo ei sitä välttämättä saa, mutta jotkut myy käytettyjä. Niin, mutta ei tässä ole No ei ne on ne pitää eka testata, ei niitä mistään netistä ole. kuitenkin varastettuja. No joo, kuitenkin. Nähdään sitten siellä alussa. Moro! Me tultiin Superiin. Roskin. Oi, onko siellä paljon porukkaa? Aika vähän. Me ollaan kävelemässä Rismaan. Risma. No Risma. Illuminati! Kato mun kättä. Joo. Mut. Me käydään ostamaan juomat ja mennään Mäkkäriin. Ehkä. Joo. Nähdään sitten Superissa. Mä alan kuva siellä. Moro. Mukava paikka. No nyt me mietitään vaan mitä me tehdään. Me käydään nyt Prismassa taas.
Loppunut. Minkä mä otan? Pikkuveli on kiva, kiitos. Jos otat yhden sen pitkän. En halua. Kiitos. Mikä fiilis? Missä meidän auto? Siellä se on. Niin kerropas nyt se sun fiilis. Ihan se No. Bye bye, superi. Miten te jaksoit saada taas koko päivän? No kun se on vaan niin kivaa. Mäkin opin tänään dukkabum polvilta. Tai mä oon kyllä melkein aina oppinut. Tai osannut. Joo. No joo. Ei se oikeesti loppunut. Kyllä se oikeesti loppunut. Ja uusi juttu. Mun some, eli Snappi, käykää adaamassa moro.